Tontones Valtoho Racing. 70 Miki Maranello Team. 115 Teemu Vihkangas Hertta Racing. 7 Marko Matilainen Paukku Team ja 1 Juha Nittinen Tykki Racing. Eilisen päivän ykkönen. Pojat on jättänyt vähän Jussiin hajurakoa, mutta en yhtään ihmettele. Joko nyt nähdään Mattilaisen vauhtia sitten. Eilen oli hivenen vetariongelmia, se oli vähän 2 kappaleen. Matilainen kakkospaikalle. Nopeasti kolmospaikalle. Niin ohitus. Niiden kanssa. Ja näin Mikki lisälenkki. Hyvä. Hana! Ja pitääkö, ei pidä. 3. paikkaa sinne mihin kangas väliin. Perkelekö se meni väliin? Eli kärki kaksikolla lisälenkki ajamatta. Ja näin Jussi muistaa, se on aika yllättävää noinkin nuorelta mieheltä, että muistaa lisälenkin ajaa Ea Mattilainen sitten perässä. Kuinka käy nyt? Kyllä ehti. Oi, hartialukko. Elikään se taas niitä minun piukoja ne pitkät. Kiinni. Käy hakemassa, jos tippuu alas. Ei tippu. Hei, mene järkkärit työntämään. Erä numero 3 ja siinä mukana 170. Onpas sitten söhritty tussilla päälle. Joku Kuhonenhan se on karstulla miehiä. 84 Jussi Väätänen. Seppilän Paja ja Saarijärvi. 157 eilen hyvä vauhti on pitänyt. Pysykö auto ehjänä? Tai se pysyy, ei siitä tullut mitään. tullut mitään.